No niin, nyt päästiin tähän, mikä jakkaa mielipiteitä. Jotkut tykkää, jotkut vihaa. Tämä on Eumerin Spintube-paikki. Ja tämä on muistaakseni Fast Sync-versio, eli nopeasti uppoava. Tämä on minun itse sitoma, eli se tarkoittaa sitä, että tämä keulaväri ja nämä kaikki on eroteltavissa toisistaan. Niin mä pystyn rakentelemaan kolmesta erityylistä komponentista, minkälaista perhoa haluan. Eli mulla on runkovärit ja hännät ja keulat sitten siellä erikseen kaikki. Siellä muuta kuin pujottelee tuonne perukkeeseen, niin siellä ne sitten tulee. Näistä on näistä Hauki Spintubeista eri versioita, mutta just tämä on se, millä minä olen pyytänyt, koska mulla ei ole niitä muita ollut. Tämä on semmoinen, mikä on minun näkemystä avartanut hauenkalastukseen hiukan lisää. Eli myös perhoilla voidaan saada kalaa. Ja tämähän on heitettävissä ihan virvelillä. Viime keväänä ensimmäistä kertaa mä oikeastaan aloin näillä pyytämään. Ja kesällä oli sitten tuolla Lapissa oli semmoinen tilanne, että oltiin siellä harjusta ja taimenta ja siikaa ja haukia pyytämässä. Ja sieltä alkoi sitä haukia tulemaan niin paljon, että mä sain yhdellä perholla vajaa 50 tärppiä ja mä en muista, niistä tuli suurin osa ylös asti jopa. Eli se oli se perho aikaa purrun näköinen sen jälkeen. Se oli musta keula ja sitten punainen tää runkoväri. Hauet oli tosi kovalla otilla siellä ja on tämä ollut muutenkin hyvä väri, ei vaan niin hyvä viehe. Näillä on saatu ihan isoja haukia. Osa on sitä mieltä, että tällä ei tee mitään ja toiset on sitä mieltä, että tämä on ihan varteenotettava viehe, koska tälle löytyy omat tilanteet, milloin tällä kannattaa pyytää. Tämä on erilainen, mitä on totuttu ja se voi vaikuttaa siihen, että jotkut ei tästä tykkää. Yleensä on totuttu siihen, että nakataan jotakin lusikkaa tai vaappua ja kelataan suoraan sisään. Mutta tämä antaa paljon enempi mahdollisuuksia. Ja jos me sijoitaan näitä yhtään itse, niin me voidaan lisätä tänne painotuksia. Laitetaan pari kartiota ja voidaan myös jättää se pois. Niin silloin meillä tulee semmoinen hitaammin uppoava versio siitä. Ja silloin sitä voi helpommin vettää pintaa pitkin. Kesäiltoina tuolla pohjoisessa, kun heittää tätä sinne rannasta kuule poispäin ja kellaa pintaa pitkin, niin näkee vaan, kun sellainen aalto tulee ja hauki nappaa siihen kiinni. Ja näillä on tullut suurin, mitä mä oon saanut. Se oli melkein tämä värinen, mutta siinä oli, taisi olla viheriä, keltainen, punainen, niin se oli 1,10 metriä. On näillä tullut ihan isoja kisiä. Kannattaa kokeilla.